Moi kaikille, täällä pelaa Mikael PvP Hunger Gamesia ja erityisvieraamme tänään Otto. Hän ei pelaa, mutta kuuntelee videoa Mikael PvPn studiossa. Kyllä, erityismaininnan saa tämä äijä. Joo, ja mä synnyin sitten jonkun kanamiehen sisään. Tai lienee kananai. Ei sitä voi tietää, vitsi mikä hiiri nyt tässä lakilla. Noin saatiin vene, josta ei paljon hyötyä. Joku heitti XP-pullonsa tossa ja antoi sen varmaan miljoonalle muulle. Minähän toi niinku kuvittelee menevänsä. Siellä on ehkä jotain, mutta ei kiinnosta. Hei, onko tässä chestiä? Ui, miksei se luutannut? Oikeesti niin noobia äijä. Hehe. Nahka chestplate pois, koska mulla on parempikin. No niin, nyt sitten mä kytätään täällä puussa ja hypätään kun Tarzan sen kimppuun, kuka sieltä tulee. Joo. No parempi ase, nyt tää Tarzan on voittamaton. Sitten kun joku juoksee tuolta, Tarzan vaan tippuu sinne. Hei, tuolla jostain kuuluu taistelun ääniä. Hei, tossa on chesti. Yksin minulle. Ei sitten. Anna se mulle. No, kyllä mä sen kohta. Tuolta kuuli kaksi jätkää tapettiin tuolla. Kuuluu vaan fiu fiu. Ei, mä en saa sitä tästä. No mennään ylemmäs täältä. Joku selvisi tuo. Vois lähteä. Mä käyn leikkimässä sen hengen kanssa. Mulla on vielä vene, joten se ei pärjää. Oi, mitä kamaa sillä on. Sen mä tapan. Nyt otetaan vene. Now you going to die. Where is he? He's here. Au. Nyt sattuu. Karkuu. Onneksi mulla on tää vene. No, jos se nyt hajoo, niin mä palaan kohta sen luokse. Sinne jonnekin se jäi. Jääkö sinne murehtimaan haavojaan? Ai ai. Hei, mä otan ton chestin tosta, koska ei sillä takuulla ole vedettä. Nyt jos mun vene hajoaa. Chesti tästä matkan varrelta. Tää chesti sitten vie toi tuolta. Vene hajos. Voi. Mutta ei se ikinä pääse mulla, mutta se lähtee vaan poispäin. Kumpa mä nyt ehtisin elpyä? Tässä on jotain roskaa. Tässä on chesti, joka on täynnä roskaa minulle. Roskaa minä kaipaan. Minä. Joo, no niin, sitten näin. Kohta ollaan elpytty. Sitten, jos olisi ollut vielä vene, niin mä olisin kyllä lähtenyt sitten sen tyypin kanssa pelleilemään. Joo. Hei, saatiin pökät peitellä meidän pahoja osia. Joo. Tässä voi talloa. Hei, tästä saa porkkanoita. Mä talloon ne rikki. En mä jaksa. Se on tosi tylsää. Porkkanoiden tallominen niin kauan kuin saa. Täällä on käynyt joku. Where are you? Täältä tulee sinun loppusi. Toivottavasti haluat tavata sen. Ei vitsi. Miksi mä tein ton? Tai ei miksen mä tehnyt, vaan miksi mä tein. Mä oon niin tyhmä. Niin, nyt en oo. Nyt päästään ylös. No niin. Täältä näin. Ei joku tappaa. Ai, mua heitellään lumipalloilla. Ai, ei kun nojennut. Ai, mä otin tupla faldamaket. Tuolla lagilla ottaa tupla faldamaket joskus. Jollain on puolikas selkku. No, ei voi mitään. Se on oma ongelmansa. Joka ei kuulu mulle yhtään. Talluttu, arvasin. No niin, sitten etsitään supli. Aika lähelle se tulee pois täältä. Siellä on jätkä. Ihan edessä. Se on just tehnyt jonkun kamalan urotyön. Oi, se hyömä mua. Se kuoli näin vaan. Paljonhan sillä oli HP:tä. Se varmaan kuoli siihen, että se oli tappellut just jonkun muun kanssa. Sitten se ei enää jaksanut elää. Nyt mä voin vähän missä mä sitten. Mä heitin mun kypäräni, mun paremman. Timanttikin tossa voisi ottaa mukaan. Tossa on sitten se. Ei, mä heitin mun timantin. No käydään hakea se vielä.
Ei nahkakypärää mä en huoli enää. Takas sit mä menen suplille. Ei tossa on mulle uusi akse. Ahaa, mä otan kyllä kivirävän nyt. Supli tulee sinne, mä saan se. Oi, sain vielä suplinkin. Ei, pois siitä, koira! En mä anna vastustajille vene. Enkä airon kypärää. Vaan mä annan sille viljaa, se varmaan tykkää. Sitten lähdetään tälleen karkuun. Sitten ottaa se vene ton tilalle. Sitten lähdetään ralli. Minne mä laitoin mun vene? Siinä. Sitten lähdetään tälleen. Katsotaan lähimpelaajaa 70 blokkia. Sitten voidaan vaan vetää rallia täällä. No, hauskaa. Brum. Tähän jäätiin. Ja meidän kypärä muuten takas. Tai päähän. Sitten lähdetään tästä etsimään noobäjiä, jotka saa nyt luvan. Meitä on 3 hengissä. Avessomi. Tai miten sen ikinä sanotaankaan. Mua ei kiinnosta. Tää on. Ei mua lataan. Ei, joku on jättänyt hämähäkiseitin. Ne ei ole mukavia. Aloitetaan DM. Sitten etsitään se äijä ennen sitä, niin päästään kaksintaisteluun. Hei, täällä on joku rautachestplate. Kuka nuubi jättää rautachestplate? Kuka voi olla niin tyhmä jättää rautachestplate? Hei, missä se tyyppi, kenet mä aion tappaa nyt ennen deathmatchia? Se lähenee koko ajan. Saako kuolla? Ei, onko se täällä päin? Mä en nyt tajua. Missä suunnassa se kuvittelee olevansa? Täällä. Joo, läheneehän se. Padma. Ei, tuolla tapettiin joku. Se taisi tappaa. Padma tappoi jonkun. Missä se Padma on? Padma on täällä. Nyt Padma kuolee. Mä voitan, jos mä tapan Padma. Ja se! Siinä peli. Ennen deathmatchia voittoa. Kätevää, joo, todisi kätevää, joo. Hauskaa. GG. Good game. Ja tää kanava oli Mikael PvP ja me nähdään myöhemmin. Kauan sitten pitkästä aikaa voitin, joo, mutta kumminkin. Joo, no niin, heippa, hei. Mitä mä sanokaan, mutta kumminkin.